Isä tahtoi tehdä siitä paremman. Se halusi viedä minut johonkin mukavahan paikkaan. Me ajoimme kovaa ja hopusti. Ja sitten minä kuulin laukauksen. Me törmäsimme ja minä iskeyvyin etupenkkiin. Maailma pyöri ja mulla itketti. Minä näin, että isä makasi kiviikossa kuin revitty nukke. Sillä oli naama aivan veressä. Sitten minä näin, että joku tuijottaa meitä. Mulla pelotti niin paljon, että minä vaan juoksin niin kovaa kuin pääsin. Sitten minä painuin metsään piiloon ja mulla vaan itketti koko ajan. Minä en pystynyt hengittämään. Mulla ei ole ikinä pelottanut niin paljon. Yksi yö menin takaisin ja näin, kun kuolema laittaneet hautaan. Isä sanoi, että kuolema viepii meidät kaikki hautaan ja se ole kovaa osa elämää. Silti minä itkin paljon sen ja äitin takia. Minä söin sen lääkkeen, että mulle tulisi parempi mieli, kun mä olin nähnyt, että sekin teki niin kuin äiti kuoli. Sen jälkeen se aina käyttäytyi ouvosti ja hoki anteeksi, anteeksi. Joskus minä vain makkaan maassa ja tuijotan tähtiä. Yritän ymmärtää tätä maailmaa. Monesti mä olen niin yksinäinen, että rintaan sattuu. Tämä ei vie pois sun surua, mutta mä tiedän miltä susta tuntuu. Mun vanhemmat kuoli kans, ja mä kaipaan niitä ikuisesti. Masennus ja pimeys nakertaa meitä päivä päivältä. Sun pitää vaan taistella sitä vastaan. Huomenna on parempi. Miksi sun isä yritti viedä sua sairaalaan? Kaikkialle sattuu ja mulla on kipeä olo. Äiti sanoi samaa. Miekin kuolen. Sä piirsit miehen ratsailla. Tiedätkö, missä se on? En. Et tiedä, vai et halua kertoa? En tiedä. Se tuli huoltoaseman pihaan, enkä mä olen nähnyt sitä sen jälkeen. Ehkä mä olin pettynyt, kun se olikin mies eikä nainen. Miksi sä piirsit sen? En minä tiedä. Minä vain piirrän kaikkea, mitä näen. Pärjäile. Isä sanoi, että nuilla saapi kivut pois. Tyhjiä koiran ruokapurkkeja. Isä ruukas sanoa, että net ei ole penikoilla. Mä otin pari ja minun syvän laukkas 3 päivää putkeen. Puiset kainalosauvat. 2 suojapukua kaasunaamareilla. Siellä puiset kainalosauvat ja suojapuku nassella.
Oo nyt mies. Löitkö sä siltä tajun kankaalle ja rahasit tielle? Mie vannon oman äiteni hengen kautta, että sitä minä en tehnyt. Kuhan kysyin. Sinun hyöväis liikuttaa jalkojas enempi ja suuverkkiäs vähempi. Seuraavan. Hei, tahtoisitko sä vähän auttaa mua? Kyllä tietän. Miten niin? Mä tahon, että sä tuut sinne samaan paikkaan, mihin sä pudotit sen pyörän kellon. Isä kävi siellä myöthän, ennen kuin maailma sekos. Mitä sinä haluat, että minä teen? Sun pitää vaan kääntää avainta oikealla hetkellä. Mikset sie tehdä sitä itse? Koska mä oon toisaalla kääntämässä toista avainta samaan aikaan. Huuakko se sitten, kun minun pitää kääntää? Mä annan sulle radiopuhelimen. Kuulostaa hauskalta. Hyvä. Se. Oottele tässä. Mä otan yhteyttä heti kun pystyn. Hyvä. Ja sanon evääntä, ja sanon nyt. Sun täytyy kääntää evääntä samaan hetkellä. Ja yritän. Tässä. Joo. Nyt. Nyt. Se tosiaan on olemassa. Ei mitään. Kyllä sanon nyt. Toinen avain. Ja lähdä.